Pojat, mikä on tavoite Kerimäellä? Alle +10. +7. Niko, mikä? +7. No niin. Pintaa sitten plussa. +5. Vielä +5. Tää mitä? No pari. No Miki aloittaa. Ei kuulunut noitumista. Ei vielä. Hyvä. No niin, hukki. Hyvä. Ui ui. Se oli hieno. Oho. Jarno veti. Niko vettää. Ui, millä hyppy. Kato vittu. Miten? No se otti kato tuosta puusta. Nyt joku hyppy oltiin tuolla silla alla tällä. Joku ilma. Eikö se? Se hyppäs siitä ylös. Tää meikäläistä tuo OP. Mä niin. Oli tästä niinku tosta noita. Hyvä. Skään. Kerkekkiä. Hei! Hyvä on pommi. Tuosta kun se Jarno pisteli 3 kertaa yli. Tää. Niska punaisena kiitin autolle. Oi. Se oli hieno hetki. Pieni parki. Rolli. Oho, se on. No. Se on meikäläisen huki. Mulla on tossa lasti. Otahan tuo. Hui. Ei oo koepi. Ei pitää jäädä korville. On +1 tästä. Kaikki heitti. Ei kun nää proothan avasi tänne. Nikon lähti tähän kautta tuonempana. Siinä on ollut hyvä tava. Tuolla on joskus tää. Se tuli ekalla luhteen tästä saada. Hyvä. Meillä oli hyvä. Pitää harjoitella. Ei rolla. Virkko sisään, Jani. Helvetin. Vittu tuo puki. Homo. Oliks toi mones puttis oli? Tuliko plus? +1. Olko Räsänen ainut kuka sai paari? Perkelee. Täälläkin mallikka. Plussat on, eka vaelata niin. Taputtelen tuon meikällä, avaa sulla. Mikäs? Tuolla 4, tuolla 4, petele 4. No niin, 4. Kaikki muut otti siihen heitetty parriin. Kaikki muut plussat ja... Jep. Onkin noista omat mestarit. Eikö jää? Joo.
Se on kyllä ihan oikeesti aika vitu, vai nyt heitti jo. On. Siinäkin on vitu hyvä. Kyllä. Liikaa kuluma. Mitä? Heitetäänkö avokia? Hyvin, tuo ainakin äsken jolla lenni. Jarru tätä. 3 viikon piikki. Nyt se lähti se ihan pappiin. Osas nyt 2 viikkoa, niin silloin viikoksi kettiin sitten tässä palaa. Liikaa tuo vasemman. Niin. Pikkusen liikaa vasemman. Nikohan se siellä takana on. Heitä vaan. Ei tuu muuta siellä heittää. Hyvä on. Siinä oli. Verreka ei hyvä. Saatti mennä vähän puuhunkin. Ai. No ette kohta tuo puuhunkin. Plussako se tuli tästäkin vähän? Tuleeko uskomaton upperi, tuleeko? Ei, hän heittää kämmenellä. Uskomatonta. Annapas tänne. Tämmönen on hetki kun miettii. Liian kovaa. Ei oo. Tapu. Oli se vähän sillä alla, mutta kyllä sitä puttaili. Hui! Tämä olisiko olisit laittanut pyörimään sen tuosta. Vähän Nikosia vaikka tuo. Se pyörii koko ajan siinä. No, anna vaan, mie otan sitten täältä. Hui! Hyvä jutska. Plussahan se tuli. Ani veti paariin. Hieno homma. Häh? No. Ei se Niko veti paariin, eikö? Joo. Hyvä juttu. Niko ja Jani paari. Oho. No, sieltä on hyvä jatkaa. Se on avointa monttuva se. Nikola on hieno. Ottiko se kiinni? Ottu vähän. Perhana. Nyt on hyvä. Niin on. Ei kuulu. Jarno. Se on tuolla se kori. No, ja se pitäisi kiertää tuolta hienosti maandon kautta. Laitapas yksi esimerkki heito tuohon mandon väärältä puolelta. Väärältä puolelta? Ei Elällä. oo mikään ihme. Kyllä kato Jarnon kiekko hienosti tuossa näytöllä. Niin. Vittu miten lähet! Jumalauta! Miten se lähti on matala minun?
Hyi! Tästä tekee itselleen oikeesti hankalan tästä heittelystä. No. Puhutko se yhtään kokonaan? No se vaan siinä. Mihin se jää? Eikö siellä kaikilla läpi? No vittu mä en, mutta en tiedä yhtään missä se mun läpi. Tää tästäkin sitten plussa. Älä nyt lähde, kun sä oot minun kyyvillä. Plussa? Pikku nyt mennään kotiin. Vittu. Missä se mun lähti? Heitä vaan Jani. Onko tuo? Tää? Niin tuolla lähtiessä. 5. Tulehan tänne. Hehe. Just. Ai kun otti puu. On se tässä. Se ruusalainen pukkiin. Plussaa. Ei se joka vasta ekaa. Koskele vittuun sen täällä. Se kiekko oikein paja. Jäikö minkä verran? Aika paljon. Vittumoisen paikka tuohon puun taakse. Nonni. No niin jää. Heitkö Janni vielä pitää? Kuinka tavalla se on plus? Räsäsen kiekko on tässä, sun huki. Totta kai. Totta kai se on siinä. Totta kai se on. Eiks tuon mahdollisimman lähelle koria ja pitäis saada? No, kahdellahan. Tästä kun Miki laittaa ohi. Otetaan uudelleen tää kun kato metsi. Lätty on tuolla. Tuommoisen oksistun takana. Veteen 6 heittola. Mikä? Vittu, mitä plussia otella? Mitä? +3? Mitä? Eikä oo. Ota Jani tekee minun pitcherin kohta. Oho! Noin. Otahan nyt vähän, kun otetaan tälleen näyttöä tuosta ja sit se pitäis mennä tonne. Kato, minun paasta. Tuosta tuonne oikealle. oikealle. Niin. Juuri silleen. Siihen kun pyrit, niin silloin kaikki ok. Hieno on. Nyt on hieno. Kääntyy. Kato nyt. Oi vitsi. Hyvä on. Tosi hyvä. Jarnolla jäi lätty vaan huono asento. No Jani, heitähän siihen. Oisit heittänyt sillä surkilla. Heitähän kokkeeksi sitten, kunhan nyt ollaan heitetty. Niin. Kahvin puuhytettiin vaan. Ei eikä lähtenyt kääntymään. No. Kenellä pöllyy vanha viina noin pahasti? Nikoko se on opettanut hirvet? Nyt nähdään mallisuoritus, miten tämä pitää heittää. Ei, nyt ei käynyt takas. Ota puu! Ottihan se. Sinne meni. Aha, ekstra heitto, jaa. Ei, tuossa jäi tuolla. Sulla on käs tämmössä. Ei, en tiedä miksi. Tällä. Niin se oli ekaakin hetki. Niin. Omaa yhteen. Jula tuolla niin. Tuolla on se sininen. Tässä hätämuistikortti täyttyy kiekkoja ehtiessä. Ei mitään, anna mennä. Jokin, kun pit suus kiinni. Aika kortti. Ei tuu mitään.
Oli hyvä. Ottikohan mihinkään kiinni? En tiedä. Siellä se kori on tuon kummun takana. Myö heitettiin jo. Nyt Niko heitti tuossa lähempään puuhin. Ei se aina tule. Sitä ei ottaa niin vakavasti. Etenkäs silleen kohvakka aina ottanut. Mitä? Yritän nyt vaan saada tuo kämmetin vähän. Otat se petään kamera. Ihan hyvä tuo meitsi. Arommikki. Se on hieno. Viikotti vielä viimeisen puuhun kiinni. Bravuureita nyt. Ootas Mikki Jarno hette tästä ja... Perhanan kun perhana ei keritä heitti kuin yksi rundi. Tääkin on ollut... Pakko vaan yrittää. Mennä mieluummin mehään. Mynnissemään. Rollaa tuolla. No korjeko. Oliks tuo 4. heitto? Tää oli Janin toinen, eikö ollut? Se on nyt Niin, lähtö 3. sisällä. Se on. Monis, miten paljon tää oli? Oliks tää 4? Vittu paari ja Jani heitti. Tuollainen vähän pitemmälle. No heitä, kun virittelet siellä kerran. Perkele! Varmaan on vähän hyvä tuo putti. Jui. Vittu jotain puttia saatana. Hienolla kiekolla pitää putata. Hei. Nyt ei kyllä kuule. Paljon se Miki heitti? Paari. Oliko? Oli. Meinas vielä läpi mennä meikäläisiä iho. 4 plussaa. Vituusti. Mulla on paari. 1, 2, 3, joo 4. Ketkä heitti paari? Heittiks Niko paari? Entäs se kohvakka? Paari. No, maailman luokan heittäjä aloittaa. Tuolla muuten tuli takas päälle. Paraskin sanoi sen. Siinä oli hieno. Pikkusen peidasta ne vasemmat. Ui, kato kun koris. Miten mulla tärisee käsi tälle? Ihan älyt, otahan siihen tuolla vitun kamerako. Vapaattaa ihan älyt. Se on paras. Niin, toi oli hyvä hei. Se on vielä paari. Otetaan Forella saattaa. Tää on yllättävän kova parkolo. Tää liikaa. Ei hyvä. Eikä. Otti puuhun. Hienosti otti puusta vielä. Niin en myös sitä päässyt ikinä varmaan edes pukiin. Siinä pitää avaus onnistua sinne mies. Rauhoitu, hyvä mies. Hyvä. Saatana koe tuule kun tuo heitteli noilta lisun kiekkolla. Kenellä on sitten? Mitä? Häh?
Mikä on kohvakka suunnitelma? Miki? Mitä? Mikä on suunnitelma? Lähden koot. Älä nyt! Se on kyllä aika hyvä. Jarno heittää amperia. Se on kopia alla. +1 heittolää. Se oli hyvä. Se kiipäs suoraan sinne. Ellei rallannut sitten vielä. Se oot sillä puun takana, niinkö? Oi, kun oli vähän huono. Missä minun lähti? Tommoseen saakka. On mulla kakkaa. Missä se on? Toivu, sä oot tähän ohkatenut. No joo. Hienoa vaan. Kaikilla muilla ei tule yli. Paitsi myy. Koki tullut tästä. Liian kova. Eikä oo. Kaho, kun se tuloo kupiin. Vittu mikä seisti. Se oli. Saa nyt vähän Mikin kanssa hommattua toinen kamera. Sitten ruppee tulemaan 2 kuvakulmasta. Voi olla, että ensi vuonna kuvataan pornoa eikä tää paskalaji. Se on sinun hommia myy ei. Tästäkin saatana poki. Mihin se minun kiekko? Tuon. Perkele. Se. Ottakään pojat. Mimmonen virittelö siellä? No. Leikee nyt kun. Kato miten hieno puddi oli Mikillä. Kyllähän noin tukki vittu putit uppoo, mut sitten kun pitäis pirkottaa tää vastaava, niin Ota eikäkö tää kamera. Vittu Mikun voi hekko. Tuupaa sitten pari olutta tuolla niin halaripohtiin. Yrittämättä holaari. Vaari! Hyvä kiekko, hyvä kiekko. ja niin. Paljon. Miki. Mikä kiekko? Vittu liian kovaa. Tule pois siitä. Ei tule. Voi vittu! Annan tänne se. Perkele, kun se oli liian kovaa tuo. Heitto. Oi. Ani tuli samaan pöpelikkö meikäläisen kanssa. Mikko vettiin lähempään puuhun. Heitä ne Jarno nyt siihen kunnolla. Hyvä, siinä on hieno. Hyvä. Se on aika lailla kuppia. Miten sinä osasit heittää noin hienosti? En tiedä. Hyvät pomputet. Tuo on ennen kuulumatonta siula. Kyllä näin on. Tää on semmonen vähän niinku vitsuluvine. No pitää nyt vähän keljulla. Reilu peli. Niin, jatkaa tuota puu lähestymistä ja... otat. Vei se meitsin lättyllä hei. No niin, on siellä. Niko heittää vielä tuota. Mikillä on kyllä hirveä tuo pomppu. Aika hyvin lenti. Niko heittää kyllä. Ihan nimittäin kupia. Kaikki oli ihan ok. Veteen kiinni. Perkele kun se pyöri tänne pöpelli.
Akku enää 1 pykälä, kun Peten kiekkoa koko ajan joutaa etsimään. Mihin vittu se siitä? Varsin on vielä paempana tiellä. Onko se tuolla? Heitä tossa. Ei. No vittu! No ei! Eihän tää nyt oo totta. Valkoinen lähti nyt. Tällaista arpomista tää on saatana joka kerta. Puolentoista tunnin etsimisen jälkeen Peten kiekko löytyy. Hieno homma. Missä me jatkan hää? Pitäisikö yrittää tuosta... Siitä semmonen kiva foreesi kupiin. Hieno! Oi! Vähän pitkään. Mutta se hyppäs saatana. Hyvä. Niin. Toivottavasti nyt jää sen verran, että se on laitettu kuppiin. En kyllä ikinä avannut näin. Tuolla kyllä vituu vähän sillä tuolla. Niko jatkaa puulinjaa. Ui vitsi miten lähellä oli Jarnolla tuo. Hyvä putti oli. Viki kolkottel kattova. No paari. Se on hyvä. Kyllä pitää opetella käyttämään sitä mikin sitä kameraa. Sylki vielä ulos. Ulosti. Mihin se? Tuolla laitat hidastettuna sitä. No! Vittu! Pokinasi vielä tuo. Saatana vittu. Oi. Tällaista heitellään paari. Oh. Nyt semmonen rento, nätti viiskasu, kato. Ei jää siinä metrin pian. Juuri näin. Vittuu miten hyvää heitto. Ui. Jää vähän lyhkä. Hieno heitto. Ei kiellä. Vittu tuo lähtee on hyvin tuo sun lähti. Saatanan kovasti lähti. Lähtönopeus noin 180 kilometriä tunnissa. Äkkiä. Kyllähän se on hyvä mehään kautta lähtö. On sieltähän se mekin ihan vissinkin. Vissi yhden kerran onnistunut tonne perkeleen normin mestaan. Ei, kato. Sinnehän se kippasi. Sinnehän se kipsi. Mikä on Jani pläni? No mehän vai yrittäisikö tuosta seestata tuon tie? Ui vitsi. Tuohan me yrittää. Hiljainen. Ja vielä liian. Ja vielä me. Nikon lätty on hävöksi. Me heitän tuosta, niin kahdotaan sitten se. Löyt. Otetaan siihen vaikka tuo noin. Mitähän me teen tässä? Vittu tuon kuusi niin paha eestä. No kokkeilla, mutta paraha. Täydellinen. Ei tuon parempaa heittoa tuosta kuin heittoa. No niin, me vähän arvelit.
Ai. Koskiko kättä? Mihin osuu? Se on Jarnon kiekko siellä. Kyllähän työ tiedätte miten tästä heittää. Koovaka. Poreilla. Oiko hieno? Hyvä heitto. Oli. Nimppu lyhyt. Milloin äsken sen paari? Putterilamme hei. Se on paari. Kato. Hyvä upperi. Niin oli. Se oli hieno tyttöheitto. Kyllä se ties mitä siellä on Immosen nimeksi. Ei kai. Eihän mä nyt niin juloomia olla. Kyllä se vielä tuosta puttaa ohi, että pukii. Monessa oli Jarnolla? 3. heitto oliko? Joo. Voi vitsi. Mitenköhän tälle, mä pistän kameran tuohon. Noin ja. Tää on meikäläisen 3. Ei jumalauta, se jää koko ajan lyhkäiseksi. Perhana. Se oli hieno. Hienoa. Kohvakka laitto Pirkko. No niin. No. Hymyä vähän. Nää. No arvo harmittako tuo kutosen. Oi vittu. Kutosen Joo löymäille. Paari. Ole Nikola. Huki. Mikä se sillä oli? Alas meillä on plus 5. Oho. Tää on kyllä pitsäkään. Tuo pitää tuon Mando olla niinku toi mänty eikä tuo. Pirkka pissi aloittaa. Hyi vittu miten hyvä heitto. Mikäs sinulla on nyt? En tiedä. Tää. Herkeen. Ultimaattinen vituutus. Ei, otti puuhun kiinni. Se nyt ei oo ihmeellinen. Joo, tää näkyy. Siinä on hyvä. Tiedätkö mitä? Patteri vilkuttaa jo tää. Tää varmaan lopee. Niin, kohta loppu. No, kuvata niin paljon kuin pystyy. Ui! Pitää joku toinen päivä ottaa sit täys, että se ei kerinyt ladata sitä. Niin. Vittu kun on se latuuri. Sitten jaksaa kuvata vaikka kaikki avaa. En usko. Se vilkuttaa jotta. No pitää seuraavalla kerran kun käydä niin kuvata kaikki. Vielä otti kiinni. Kyllä! Jätähän se onkin kuvalla. Vitu. Kymppiveto, että tulee uppari. Mitä myytiin? Menikö läpi? Meni hienosti. No Jani. Johtuu tuosta kamerasta. Ottakaa. Männö heitot vituus. Tuokin laitetaan hidastettuna. Hyvä on. Ehkä hyväkin, että Ai, tippu. Pete. Nauttaa. se on vaan harmi, kun tää patteri loppuu, kun Mikillä ruppee heitto kulkemaan. Normi. Ai.
Älä perkele sinne! Otti meidät tähän reissuun. Onkohan meitä baariin? Paljon tää on? Oliks tää 3? 4. Joko kaikki on mättänyt? Kahvakala rollas jonnekin sinne. Hui. Pitäisikö lopettaa kuvaaminen tähän ja heittää loppuun? Ei lopussa sit sanotaan paljon tuli tulos. Taas jatketaan joku toinen. Saadaan mennä Tuuvelleen kuvattua sitten, kato. Ihan täys. Saadaan lopussa sanoa, että tuli tulos. Joo, no tehdään silleen. Kuvataan tää ja sitten lopussa niin otetaan tulokset ylös vaan. Ja... Niin. 8 päälle niinku heitti. No, putoaa vielä kun tässä vielä akku varitte. Ui vittu, meni alas vielä. Eikö mennyt?